Kuvittele Suomi, joka kamppailee alhaisen talouskasvun maailmassa ja jonne on muodostunut kilpailevien blokkien talous. Ylä-Savon alueella talouden heikot näkymät ja vähenevä väestö tuovat haasteita Ylä-Savon alueen yrityksille ja kunnille. Vuonna 2026 Ukrainan sota sekä Kiinan ja Yhdysvaltojen huonot suhteet heikentävät maailman turvallisuustilannetta. Maiden omavaraisuus lisääntyy ja protektionismi kasvaa. Vienti vähenee ja julkisen sektorin rahoitus tiukentuu. Itä-Suomi alueena häviää resurssikamppailussa verrattuna muuhun Suomeen. Vuonna 2030 puolustussektorin merkitys ulkomaankaupassa kasvaa. Julkisia palveluita joudutaan leikkaamaan. Palvelut keskittyvät kasvukeskuksiin. Yritykset hakeutuvat pois alueelta ja logistiikka-investoinnit nähdään tarpeettomana heikon vetovoiman takia. Vuonna 2035 hyvinvointi polarisoituu kansalaisten keskuudessa. Työvoimapula ja heikkenevä kysyntä pakottavat tuotantoa pois Ylä-Savon alueelta. Ainoastaan puolustukseen ja huoltovarmuuteen kohdistetut investoinnit kasvavat. Yritysten investointihalukkuus laskee ja yritystoiminta kaventuu alueella. Tässä skenaariossa näkyy kilpailevien blokkien talous ja kiristynyt turvallisuustilanne. Huoltovarmuus korostuu ja protektionismi lisääntyy epävarmuuksien keskellä. Alueet eriarvoistuvat ja hyvinvointiyhteiskunta on suurien haasteiden edessä. Tämän skenaarion edessä Ylä-Savon alueella on tehtävä seuraavia toimenpiteitä. Liiketoimintamahdollisuuksia on haettava esimerkiksi NATO-yhteistyön kautta puolustusteknologiaan ja robotiikkaan. Huoltovarmuuden korostuessa myös maaseudun merkitys korostuu. Haastavassa toimintaympäristössä vahva yhteistyö ja luottamus kuntien välillä on keskeistä. Koulutuksen järjestäjät ovat keskeisessä asemassa verkostojen muodostamisessa ja yhteistyön vauhdittamisessa. Alueen vetovoimaa on lisättävä innovatiivisella tavalla ja Euroopan unionin tarjoamat tuet hyödynnettävä tehokkaasti.